Moikkelis koikkelis juuri sinulle siellä, juuri sinulle. Ja tervetuloa tänne Galen kanavalle. Jos kontsa kiinnostaa, niin muistapa laittaa kanava tilaukseen. Tässäpäs tulee, kuulkaas, teille rakkaille kanavani katselijoille tämmönen simppeli lounasvinkki tai ruokavinkki tai joku sellainen. Elikkä kanasalaattia, kevyt jogurtti, ruohosipuli, salaatin kastiketta, noin. Sitten siinä on tämmöstä atriavuolu kanafile, pehmeä savu. Tommonen. Ja Ben's Original Express valmis riisi, rice and vegetables riisikasviksilla. Semmonen. Minähän syön, siis tämä nyt pystyy tästä syömään, mutta kunhan noi riisit on ready, niin riisit kippaan tähän kertakäyttölautaselle. Siihen vaan päälle kanaa, noikinhan voisi lämmittää jos haluaisi. Salaattia. Ja syön tämmöisillä, mun ymmärtääkseni nämä jotenkin, siis no katoahan nämä nyt jossain vaiheessa maatuvat muutenkin, mutta siis nämä jotenkin niinku, mitenkä mä nyt oon ymmärtänyt, että nämä niinku, onko mä nyt ihan hakoo teillä? No, antaa olla miten. Tähelekki. Aha, siitäpäs sitten riisit lautaselle tai riisikasviksilla. Noin. Ei tuu meikäläiselle kyllä tiskiä liikaa. Oho, se pääs hurahti huuruun. Tokihan tähän voisi paistaa vaikka ihan kanaa sitten tai vaikka possunpihviä tai jotain sellaista. Mutta tänä päivänä todella simppeli systeemi. Ai jumalisti, unohtui ostaa nyt sitä perkule poppiksen chilisoossia samalla. No, mennään nyt sitten tämä eväs ilman poppista. Alkaako täällä kummittelemaan? Lähti nimittäin tuulettimen johto irti. Ja taas hurisee. Eipä tuolla nyt niin hirmu kuuma kyllä tänä päivänä olekaan, että ainakaan ilmastointia tarvitsee olla, mutta toi puhalli nyt saa hurista tuossa. Joo, eiköhän siinä ala ruveta olemaan ihan tarpeeksi. Noin. Saakohan näitä kertakäyttölautaisia lämmittää? Mä ajattelin, että jos pikkusen olisi vielä lämäyttänyt, niin kai niitä varmaan saa. Syttyykö tulee? Kas noin. Siihen vielä vähän päälle salaatin kastiketta. Avot. Kyllä. Ja ei ole monimutkainen todellakaan. Ai ai ai, tämä riisihomma. Jumalan kekka, mitenkä herkullista on muuten. Hmm.
Nam nam nam. Nyt on. Tässä te sen näette. Ei tarvitse ruveta. No siitä salaattia. Ei tarvitse ruveta, kuulkaapas, tuntisotalla käyttämään aikaa, hivistelemään, hienoja juttuja tekemään. Näin simppelisti saa hyvää, maukasta, herkullista, ravitsevaa ruokaa tehtyä todella. Eihän tässä nyt tekemistä sinällään ole, mutta näin helposti saa lämmitettyä. Ja todella hyvää tulee. No niin. Minäpä alan nyt kuulkaas vetelemään siitä eväkset kituusiin ja tällä lailla.